Niin, eli tästä tulee sortti, mutta mulla on sit pikku kiire sen takia, että mä ehdin tonne ja tää lagailee, koska kun mä kuvaan. Mutta tää on tällainen tiedotus, että jos et sä vielä tiennyt, niin no, sen saa ainakin, jos sä pelaat tätä Brookhavenia, niin täällä on joulu, mutta kun täältä ensinnäkin tänne pääsee, tänne niinku tästä, sitten tästä menee, ja oota hetki. Niin täältä tänne pääsee, sitten, no tähän ei tarvi mitään, sitten täällä on tällainen salapaikka, tää on niinku siis sen suihkulähteen alla, ja boom, mä oon täällä. Joo, mä oon. Ei, mä tipuin. Joten, sellainen pikku... Näytä ylöspäin. Tää Joo. on tämmönen Ääni on editoitu niinku jälkikäteen, joten, mut niinku toi on vaan joulu.